Noin. Se olisi hyvää tätä hetkeä taas. Siinähän se nyt purkautuu Honda. Ja kyllähän se niin on, että bensan paine sieltä katosi. Ja siellä oli jotain kommentteja heitetty, että näissä on sellainen vika, että siellä joku tiiviste menee sillä lailla, että se lakkaa antamasta bensiiniä. Okei. Mistä se sitten reagoiko se vielä lämpöönkin? Ilmeisesti. No sehän nähdään nyt. Ei mulla ihan tämmöstä oirettaa tiivisteen takia ikinä tullut eteen, että niin kuin kylmänä se toimii ja lämpöisenä se ei sitten toimi. Välillä menee niin kuin ihan mykäksi, ei tule mitään. Tosta pystyy bensan paineet tarkistamaan. Ei paineita. Sitten välillä se jää niin, että sieltä tulee, mutta se tuotto, sieltä ei tule paljon. Siis ainetta. Vähän painetta. Ja sitten välillä se toimii. No, nyt se avataan. Imusarja pois. Suutinkisko irti. Täällä on toisenlaiset tiivisteet kuin yleensä. Täällä on tämmönen paksu O-rengas. Lähtee oikein helposti ja helppo laittaa takaisin. Oho, se meni nyt sinne. Ois sinä siellä paikallasi. Noin. Niin imusarja lähtee helpolla. Liittimiä tusina irti. Kaasun linkki irti. Kymmenkunta ruuvia varmaan kaikkia. No onko edes sitä? Ei. Mutta aika helposti lähtee. Tossa on bensapumppu ja se keräinastia, niin ruvetaan sitä kaivaan siitä nyt auki. Ja vähän letkuja irti. Ja katsotaan, että mikä siellä nyt sitten loppupelissä on. Onpas se piukassa se letku. Mä oon taas täällä omenapuun varjossa. Alla omenapuun. Siellä se Väinö on. Onpas se letku nyt piukassa. Jestas. Ja sitten kun näissä on nämä ihanat rautalangat näissä japsipoikien vehkeissä aina. Nämä on mukavia. Nämä on ihan mun favoritteja. Ei sillä. No. Tavallinen polkupyörä meni. Se on nykyään harvinaista. Jaha. Sieltä saapuu jälleen. Joo. Rupeisi olemaan irti pumppu. Kauhia määrä letkuja ja yksi sähköjotko. Jotko. Tähän on jotain varsinais-suomea tai sitten tosi varhaista suomen kieltä. Jotko. On vähän niin kuin jatko, mutta ei sinne päinkään. Tuolta toi liitin vie. Onko siellä vielä joku? Ei. Tässä on nyt se keruuastia. Tuo on suodatin. Tonne en ole kattonutkaan mitä siellä on, mutta kai sielläkin jotain. Ja hattu pois ja se pumppu on täällä tuossa. Samalla lailla kuin näissä muissakin. Ei näissä kauheasti ole eroa. Me tutkitaan se nyt ja katsotaan, että mikä sitä vaivaa. On se pumppu liian aikainen aamu puhua edes mitään. Ehkä. Metz ZZ5-1 Honda. Joo. Ja hei niin. Ja sitten muistuttakaa, kun tää video on siellä loppupuolella, niin mä näytän teille, kuinka näistä luetaan vikakoodit ilman sitä vikakoodin lukijaa. Unohdin senkin asian taas. Joo, näytetään sekin. Se kapula vilkuttelee valoja niin perinteisesti niin kuin joskus ennen muinoin autokin teki. Tehdään semmonen johtolenkki ja sitten se antaa bling bling blinkkejä. Joo. Mutta otetaan tää nyt auki seuraavaksi ja katsotaan mitä siellä nyt on tapahtunut. Siinähän se nyt on. Tässä on meidän työpöytä tässä koneen kylällä, niin
5 ristipääruuvia kotelosta auki. Eivät olleet hullun kireessä täällä. Älkää hukakko. Ja sitten, jaha, no se ei piukassa ollut. On siellä bensiiniäkin. Mä kaatelin sitä tyhjäksi. Täällä on siis samalla lailla täällä keruuastiassa on sitten koho, kun tuolla on siirtopumppu, mikä pumppaa tänne keruuastiaan polttoaineen, niin tää sulketaan niin kuin kaasutin periaatteessa tämä kohokammio. Sitten siellä on sähköinen pumppu sen neulasysteemi ja niiden tilalla. Pumppaa tonne kiskolle toi pumppu. Ja täällä kuulemma on nyt joku tiivistä, mikä menee jotenkin ja jotain ja sitten ei tapahdu enää mitään. Ja selvä. No se tutkitaan. Me otetaan pumppu sieltä irti. Siellä on pohjasihti, ihan siisti. Minä irrotan pumpun, se on siellä 3 ruuvillakin, otetaan se pois sieltä ja katsotaan. Tää meinaan pitää väliin, kun tää lämpistää pumppu, kun sitä käyttää, niin tää rupeaa pitämään ihmeen ääntä. Ja sit se vaan mykistyy. Sitten kun se seisoo, jäähtyy, niin se rupeaa toimimaan. Mutta sehän selviää meille nyt, mikä siellä on vikana, kun ruvetaan purkaa lisää. Joo. Siellä pensa väreilee kipossa. Puretaan tää ja katsotaan taas. Pumppu on nyt irti ja tuolla on nyt se tiiviste. No se tuli nyt mukana jostain syystä sieltä. Noin. Ja se pensa pois täältä nyt. Tuolla pohjassa näkyy varmasti tommonen pieni kuoppa ja tuolla kulmassa on toi reikä. Niin tämä tiiviste painuu sinne ja tämä oletus nyt, että tämä tukkii nyt sen reijän. Se on paljon mahdollista, tämä on näin. Että jos tämä lämmetessään, tämä kippo tai jotain tapahtuu, että tämä tukkii sen reijän. Mutta sehän selviää sillä, kun tätä avaretaan tätä reikää niin, että se ei mene sinne eteen. Ja pistämme sen takaisin. Samaan kohtaan. Eli leikataan siitä toi pois, toi piitti. Niin se ei voi tukkia sitä enää silloin. En ole perehtynyt tähän asiaan niin paljon. Tuntuu vaan oudolta, että lämpö siihen vaikuttaa. Outo ilmiö. Että jos tämmönen vika on Hondassa, niin kyllä on nyt taas insinööreiltä sellainen aivopieru, että minkä takia toi menoreikä tuolla on tommonen ja miksi tää on tämmönen ylipäänsä tää tiivistä. Eihän täällä tarvitsisi olla tällaista pohjaa edes. Mutta me modataan tää, katsotaan, lyödään kasaan, katsotaan mitä se tekee. Palaamme ihan kohta. Nyt se on jyrsitty. Ja tuolla nyt kun näkyy se kanava, niin pistämme tämän kumislurvan sinne niin kuin järsittiin tähän tämmönen 1/3 auki tästä kumin päästä. Katsotaan, saadaanko me sieltä kuva. Noin, niin siellä näkyy se reikä, jos se nyt sinne kameralle sattuu tuleen, niin siellä se on nyt. Se ei voi nyt sitä tukkia. Ja tähän painetaan nyt pumppu tuohon päälle. Kattokaa, menisin pistää ihan nurin päin sen. Noin, asento on tuossa. Noin. Minä niputan tän ja täräytetään se käymään ja katsotaan mitä se tekee nyt. Se menee hetki. Pieni. Ja sitten. Totuuden hetki. Miten se meni? En muista. Sehän lähti käymään. No ainahan se on tässä kylmänä lähtenytkin käymään. Se jätetään nyt käymään tohon. Ja katsotaan mitä se tekee. Mutta siinä välillä kun se käy, niin te voitte katsella kuinka ne vikakoodit luetaan.
Eli täältä kotelo auki, pois tieltä vain, niin se on täällä. Se näkyy kyllä sieltä, mutta kun tästä minäkin, niin minä en näe sitä kuin vähän hattua. Niin täältä takaa, ei kun anteeksi tuolta nipsuttimesta, niin sen saa tuosta telineestä irti. Täällä on tämmönen lipari. Sitä painaa sisäänpäin, niin se aukeaa tuosta telineestä. Sitten täällä on tuolla sisällä toinen lipari. Sitä ulospäin, niin saatan suojakorkin pois. Sitten me tarvitsemme pätkän sähköjohtoa. Surraamme päät. Näin. Voi olla ihan mikä vaan sähköjohto, kunhan se on hyvin siellä paikallaan. Niin täällä on vihreä ja musta. Eli liitin on tässä asennossa, että tuo väkänen on tänne puolelle, niin näihin ylempiin. Tuonne ja tuonne. Vihreä ja musta yhteen. Kato, se ei mennyt kunnolla. Minä yritän sillä lailla, että te näette, niin mä en nähnyt itse. Noin. Ja sitten kahvalle. Ja nyt kun sinne pistetään virta, niin täällä vilkkuu sitten tuo koneen vikavalo, kun kytketään virta päälle. Niin se, ottakaas nyt, kun mä ajattelen taas, että mä sanon oikein. Hitaat välkyt on eka numero ja nopeat välkyt on toka numero. Eli jos on vaan pelkkiä hitaita, niin se on 1 numero, mutta jos on hitaat ja nopeat, sit se on 2-numeroinen ja niin edelleen. Eli pistetään virta päälle, noin, välähti kerran, niin nyt 1, 2, 1, 2, ne. Noin, se välkytti noin. En löydä semmoista kuin 24 oikein niin kuin mistään kirjasta, mutta sitten jonkun löysin, niin se viittasi johonkin puoliin tai johonkin, mutta en tiedä. Mutta täällä ei vikavalo pala. Mutta jos teillä vikavalo palaa, niin näin sen saa. Pistää sinne johdot yhteen ja välkyttää ja laskee siitä. Ja netistä löytyy, voin katsoa jos löydän sinne jonkun linkin, missä on näitä Hondan vikakoodeja. Toinen vaihtoehto on ostaa vikakoodin lukija ja johto. Mä haluaisin semmoisen, missä on kaikki, mutta arvakkaas mitä se maksaa. Olen tutkinut ja katsotaan, jos saisi jonkun sopparin jonkun kanssa, niin maksaa varmaan 3000 semmonen, missä on kaikki sisäkoneet, jedit ja perämoottorit. Kauhia hinta. Sitten luet 10 vikakoodia vuodessa A20 €, niin kannattaa. Toki vähentää omaa hommaa. Tällainen ne katsottiin. Siinähän se käy. Marko ei ole syönyt omenia, mutta Mato. Pistetään omenat sinne. Siinä se käydä puksuttaa. Annetaan sen käydä siinä. Mä keräilen nyt tästä ylimääräisiä vehkeitä, kun täällä on taas joka paikka näitä täynnä. Niin tarkistin siitä tulpat ja ne oli asiallisessa kunnossa ja mittasin puolat, ei sielläkään mitään ollut. Nyt se saa käydä siinä poksuttaa. Me lähdetään juomaan kahvia. En tiedä. On se siinä jo käynyt, niin. Ihan normaalisti kai toi käy. Eikä siinä. Eiks käy? Hyvä kai. Vettä siellä voisi olla vähän enemmän tuo pöntössä. Pistetäänkö sinne vähän? Sehän tuli nyt Honda sitten kuntoon. Tai näin on oletus. Se kumitiivistä siellä oli turvonnut sen verran, että se on se todennäköisin syy, miksi näin kävi. Ihmetyttää vaan semmonen, että miten se vaikuttaa, kun se käy ja vähän lämpiää, eikä aina ihan vähän lämpiäkään, niin miten se vaikuttaa siihen kumiin. No, se on lämpölaajenevaa mallia se kumi sitten siellä bensan seassa. Luulisin, että tommonen kumi se turpoo, niin se turpoo sitten kerrasta niin, ettei se pelitä, mutta joo, tällä kertaa tämmönen pitäisi olla kunnossa. Tarvitsisi varmaan kuvailla tuota Marakattia, mikä on tuo. Tehdään sellainen Zoolandia jakso. Ei ole kauhean vaikeet.
Ja siinä on takana yksi tommonen mielenkiintoinen kanssa. Jos luoja suoja ei saada, niin käydään sillä vähän ajelee. Voitte sillä välin arvuutella mikä se on. Jos joku voi olla vaikka, että tunnistaa. Tommonen. Säädeltiin sitä kone, niin käydään kurvailemaan. Kattellaan taas. Hei hei.